Ville Häyrinen, liikkuvan maalin ampujilla oli 4 mitalin Euroopan mestaruuskilpailut, niin minkälaiselta valmentajan mietteet tuntuvat näin kisan jälkeen? No kyllä tähän nyt ihan voi tyytyväinen olla, etenkin poikien osalta, että siellä oli tosi hyviäkin onnistumisia. Suorana Jani teki oma arvokisadebyyttinsä aika komeasti, oli 4. eilen. Ja Tomi Pekan 2 mitalia henkilökohtaisessa kisassa. Ihan, et muutamalla pisteellä lisää olisi tietysti ollut kultakin jopa otettavissa. Ja kyllä mä oon tuosta sekajuoksujen joukkueen mestaruudesta sikäli tyytyväinen, että venäläiset ei taakse. Ja viime vuonna venäläiset voitti kuitenkin kaikki arvokisat, mitä oli. Niin, et nyt kuitenkin näkee sen, että kyllä niillekin pojat pystyy pärjäämään ihan hyvin. Liikkuvan maalin ampujat oli ainoa lajiryhmä täällä ilmaiseen Euroopan mestaruuskilpailussa, joka mitaleita Suomelle pystyi tuomaan, niin minkälainen merkitys sillä on liikkuvan maalin ammunnalle? No on sillä totta kai, että meillä on aika vahvat perinteet Suomessa liikkuvan maalin ammunnassa ja kohtuullisen pitkä mitaliputki takana, että kyllä, niin kuin, kyllä se on toki tärkeä asia. Me ollaan aika pieni laji kuitenkin ammunnan lajiryhmässä, mutta että me pystytään myös kansainvälisesti kuitenkin menestymään. Liikkuvan maalin ammunnassa osanottomäärä ei ollut kauhean kova, niin kuin tuossa äsken sanoit, venäläiset oli paikalla, eli ehdottomasti maailman huiput olivat täällä ampumassa ja Euroopan mestaruksesta kilpailemassa. Miehissä oli parikymmentä osanottoja ja pojissa 10, miehissä 5 joukkuetta, pojissa 3 joukkuetta. Niin, eilen teillä oli valmentajien kokous, millä tavalla keskustelitte tästä osanottomäärästä? No kyllä sen kaikki maat tietysti koki jossain määrin ongelmallisena. Mutta siinä ehkä just tarkoittaa sitä, että kun meillä on ne määrätyt huippuampujat, niin maat lähettää ainoastaan ne huippuampujat tänne kisoihin. Et osallistujamäärät on kuitenkin oikeasti isompia, mutta me ollaan pieni laji, niin tänne lähetetään ainoastaan ne potentiaaliset menestyjät, joka ehkä selittää sen, miksei Suomellakaan ollut miehissä esimerkiksi joukkuetta, vaikka oltiin viime vuonna MM:ssäkin mitaleilla joukkueena. Oliko tästä keskustelua, millä tavalla osanottajien määrien yrittää vaikuttaa jatkossa? No, nyt oli yksi sääntömuutosasia, joka kenties tulee tässä mukaan. Ja, myöskin kilpailutoimintaa koitetaan elävöittää meidän omilla MM-kisoilla aina vuosittain. Ja sille tehtäessä laji sellaiseksi, että se olisi mahdollisimman helppo aloittaa, että mahdollisimman vähän rajoituksia aseiden ja varusteiden suhteen. Ottaa pieni tauko, kun lumiaura menee ohi. Niin ohi jäi jäänyt lumilinko kertoi sen, että mitä täällä Norjassa joka päivä on nähty. Lunta on satanut, paitsi silloin kun on satanut vettä. Varmaan, että joka päivä sataa. Liikkuvan maalin ampujilla tänä vuonna, niin kuin kaikilla muillakin kansainvälisen ampumaurheiluliiton lajien ampujilla, on kaikkien lajien maailmanmestaruuskilpailut tuossa heinä-elokuun vaihteessa Saksan Münchenissä. Niin minkälaisella mielellä liikkuvan maalin ampujat valmistautuvat niihin kisoihin? No ihan hyvällä mielellä, että tavoitteena on, että saataisiin sekä miehiä että poikien joukkue sinne. Poikien joukkueen tilanne näyttää todella hyvältä tällä hetkellä, että meillä on viime vuonna nyt Morten Westerlund siirtyi yleiseen tuossa vuodenvaihteessa, niin Suorana Jani on tullut paikkaamaan häntä todella hienosti nyt, että sivus omaa ennätystä EM-kisassa. Ja miehissäkin meillä on vielä Holmström Staffan viime vuonna MM-mitalisti, joka ei näihin kisoihin päässyt mukaan, mutta mä uskon kyllä, että Staffankin on Münchenissä mukana sitten. Että. Täällä kun osanottajamäärät ei kovin korkealla liikkuvassa maalissa ollut, niin miten arvelet Saksassa kaikkialla maailmanmestaruuskilpailussa, jotka on tosiaan niin kuin vain joka 4. vuosi, eli iso tapahtuma, niin minkälaiseksi osanottajamäärät siellä mahtaa nousta? No mä toivon, että mahdollisimman korkeaksi. Se on mun mielestä se kisa, missä nähdään, että mikä se todellinen tilanne maailmalla on ja että missä maissa tätä meidän lajia ammutaan. Että nyt muutama viime vuoden MM-kisoissa on ollut ainoastaan eurooppalaisia maita, Aasiasta ihan muutama yksittäinen ampuja, mutta esimerkiksi kiinalaiset on puuttunut kokonaan. Että kyllä mä toivon, että nähtäisiin mahdollisimman kansainvälinen kisa ja mahdollisimman paljon ampuja. Että kyllä se olisi tämän lajin kannalta melkein kriittisen tärkeää, että meillä on niitä ampujia ja että on liittoja, jotka on valmis lähettää myös ei-olympialajeihin niin osallistujia MM-kisoihin. Kiitos Ville Häyrinen ja onneksi olkoon 4 mitallista. Kiitos.